Minulla, ja se olisi 900, kiitos. Okay. Kiitos, tu ensi kierroksella taas. Vankilaan mieluummin. Sulla ei ole liikaa rahaa. Mulle kierrospalkka. Tässä on vaan puolet. Aina ei mene nallekarkit tasan. Ei, kun säännöissä sanotaan paljonko mun kuuluu saada. Voin mä kyllä ottaa enemmänkin. Työehtosopimus antaa pelisäännöt työntekijän työehtoihin. Selvitä uudessa työssä, mitä työehtosopimusta alallasi noudatetaan.